Tosiaan hyvää huomenta omasta puolestakin Ulla Lassi, soveltavan kemian professori ja kestävän kemian tutkimusyksikön johtaja täällä Oulun yliopistossa. Ja esittelen nyt meidän teknisen hiilen tutkimusta. Mitä me tehdään? Meillähän on tutkimusta sekä täällä Oulun kampuksella, myös tuolla Kokkolan yliopistokeskuksessa ja osa tutkijoista, joiden nimiä tässä vilahtaa, työskentelee sitten tuolla Kokkolassa. Meidän hiilitutkimus on 10 vuotta vanha juttu. Se on mun ensimmäinen tutkimus, jonka mä professorina täällä käynnistin. Meillä oli tämmöinen kansainvälinen HiBio-hanke, jota vedin konsortiota, sitten myös sain heti tämän Suomen Akatemian SUSFUFLEX-rahoituksen tähän tutkimukseen, ja sielläkin vähän tätä hiiltä tutkittiin. Miksi biomassapohjainen hiili? Minkä takia me ollaan menty tähän tutkimukseen? No, tämä lähti sieltä HiBiosta. Me tutkittiin tai huomattiin siellä termisen kaasutuksen prosessissa, että meillä muodostuu mielenkiintoista jäännöshiiltä, joka ei ollut todellakaan mitään tuhkaa, vaan siinä oli hirveän korkea hiilipitoisuus. Ja siitä lähti meidän hiilitutkimus. Enää me ei tehdä tämän asian parissa töitä oikeastaan ollenkaan, vaan me ollaan menty paljon korkeamman jalostusasteen hiilituotteisiin. Ja tosiaan, kun me puhutaan hiilestä, niin pitää muistaa, että meillä on monenlaista hiiltä. Tämä hiiliperhe on valtava. Meillä on tämmöistä biohiiltä, jota mä itse kutsun matalan jalostusarvon hiileksi. Sitä käytetään muun muassa maanparannusaineena. Se on siihen oikein soveltuvaa. Oulun yliopistossa prosessimetallurgialla tehdään paljon tätä pelkistin hiilitutkimusta, jossa myös nämä hiilen ominaisuudet on hieman näitä meidän hiilien ominaisuuksia heikommat. Meidän oma tutkimus näissä hiilissä lähti liikkeelle aktiivihiilen valmistuksesta, jota me käytettiin vedenpuhdistuskemikaalina. Ja sen jälkeen me ollaan oikeastaan tästä aktiivihiilestä siirrytty vielä steppi ylöspäin. Ollaan lähdetty valmistamaan tämmöisiä erilaisia hiilirakenteita, jotka käy todella niin kuin tämmöisiin korkean teknologian sovelluksiin. Tuossa kuvassa vasemmalla puolella on tämmöistä anodihiiltä, eli elektroniikan sovelluksissa tarvitaan johtavuushiiltä, ja toi anodihiili tuossa on nyt litiumioniakkujen akuissa käytettävää anodihiiltä. Toi oikeanpuolinen kuva, taisin sanoa äsken väärin, se on meidän ihan uusimpia tuoteperheen juttuja, se on tämmöistä hiilivaahtoa. En halua paljastaa, miten me sitä valmistetaan, mutta me pystytään tässä meidän hiilestysprosessissa, aktivoinnissa, me pystytään hyvin tarkkaan teiloroimaan tuolle hiilelle sellaisia ominaisuuksia, muun muassa mesohuokoisuutta, tietynlaista ominaispinta-alaa, jotta saadaan näitä high quality hiiliä tuotettua. Ja sitten vielä tämmöiset erilaiset hiilikomposiittirakenteet, muun muassa katalyyteissä vedenpuhdistuksessa, on yksi tämmöinen meidän uusi tutkimusalue. Aktiivihiilestä lähdettiin liikkeelle, ja mun primääri motivaatio tähän tutkimukseen oli se, että kun työskentelin paljon vedenpuhdistusteknologiaa tarvitsevien yritysten parissa, niin he kaikki käyttivät pääosin aktiivihiiltä jossakin puhdistusvaiheessa, ja alkoi selvitä pikkuhiljaa, että aktiivihiili on käytetyin vedenpuhdistuskemikaali. Se valmistetaan joko kivihiilipohjaisesta raaka-aineesta tai se valmistetaan hyvin eksoottisesta kookospähkinänkuoresta. Ja kaikki se aktiivihiili, mitä me tällä hetkelläkin Suomessa käytetään, tuodaan maahan. Eikö tämä ole nyt aika tyhmää, että me tuodaan kookospähkinänkuoresta valmistettua aktiivihiiltä Suomeen, maahan, joka on ihan täynnä erilaisia biomassafraktioita, sekä neitsellisiä että tämmöisiä teollisuuden sivutuotteita. Lähdettiin tutkimaan, että pystytäänkö me valmistamaan meidän lokaaleista biomassaraaka-aineista vastaavanlaista aktiivihiiltä kuin tämä kookospähkinänkuoresta valmistettu hiili on. Lopputulos oli se, että kyllä pystytään, ja pystytään tekemään jopa parempaa, laadultaan parempaa. Ja siitä lähti tämä meidän hiilitutkimus etenemään, ja nämä meidän parhaat tekniset hiilet, joita me ollaan tehty, niin niillä on jopa yli 2000 neliögrammassa ominaispinta-alaa, eli ne soveltuu jo tosi tämmöisiin vaativiin applikaatioihin. Ja pääosin me käytetään niitä edelleen vedenpuhdistuskemikaaleina, erilaisten rakenteiden osana
tai sitten me käytetään niitä katalyyttitukiaineena, kuten tuutte tässä huomaamaan. Eli meidän tavoite on toi alin tuolla. Me pyritään maksimoimaan tässä hiilestysvaiheessa tuo kiinteän fraktion määrä, joka tarkoittaa tietenkin sitä, että me emme johda sinne meidän hiilestysreaktoriin happea, eli me emme halua meidän biomassaa siellä polttaa, vaan me haluamme, että meidän biomassasta jää mahdollisimman suuri osa sinne kiinteänä aineena. Toki aina hiilestyksessä muodostuu myös kaasua, höyryä, joka me sitten kerätään tämmöisen lauhduttimen kautta. Ja meillä kyllä syntyy toisena fraktiona tämmöinen vesi-bioöljyseos. Et jos joku on siitä kiinnostunut, niin sitä saa omaan tutkimukseen. Tässä ihan lyhyesti tämä hiilen valmistus. Eli monenlaisia biomassoja, erilaisia sahanpurufraktioita. Ligniiniä muun muassa ollaan testattu, turvetta myös hiilestyksessä. Meillä on tietty proseduuri, jota me ollaan pitkään kehitetty, miten tämä hiilestys ja aktivointi tehdään. Me tehdään se tämmöisessä, käytetään termiä jatkuvatoimisessa pyörivässä rumpuuunissa. Se mallintaa aika lailla meesauunia, jos on teille tuttu. Uuni pyörii hitaasti, massa on koko ajan liikkeessä. Ja ensimmäisessä vaiheessa me nostetaan se hiilestys tai se lämpötila siellä hitaasti, tämmöisen hitaan pyrolyysin tavoin siihen hiilestyslämpötilaan. Meillä on siinä tietty pitoaika, jonka jälkeen meillä alkaa sitten tämmöinen vesihöyryhiilidioksidisyöttö sinne, joka on meidän aktivointikemikaali. Aktivointi voidaan tehdä myös kaaliumhydroksidilla, sinkkikloriidilla, mutta me on haluttu tehdä tämmöistä ihan vihreätä hiiltä, eli käytetään hiilidioksidivesihöyryseosta tuossa aktivoinnissa. Ja se, miksi me ollaan menty tähän, niin me on haluttu kehittää yksivaiheinen prosessi. Prosessi, joka on helppo skaalata isoon mittakaavaan. Sitten me saadaan sieltä tuotteena erilaisia aktiivihiilifraktioita riippuen siitä, miten tuo hiilestys ja aktivointi on tehty. Eli sillä on aivan älytön vaikutus tähän tuotteeseen. Ja sitten tarvittaessa me voidaan esimerkiksi, jos me halutaan se sitten tehdä hiilikatalyytiksi, niin me voidaan sitten pintaa muokata ja lisätä sinne erilaisia aktiivisia aineita. Tämä hiilestysaktivointiprosessin optimointi on ollut valtava iso työ. Meidän tutkija, tohtorikoulutettava Davide Bergna tulee ensi vuonna väittelemään ja hän on omassa väitöskirjassaan sitten niin kuin tehnyt tämmöistä vertailua, mikä ero on yksivaiheisella ja kaksivaiheisella hiilestysaktivointiprosessilla. Ja voin sanoa, että työn tuloksena voin kertoa sen, että jos se tehdään kaksivaiheisesti, kuten esimerkiksi HTC-hiilen valmistuksessa on käytännössä pakko tehdä, niin tuotteen laatu on olennaisesti erilainen. Sitten tosiaan sitä hiilen pintaa voidaan muokata tämmöisiin tiettyihin sovelluksiin. Me halutaan sinne saada tiettyä funktionaalisuutta, me halutaan saada sinne pinnalle happamuutta, me halutaan saada sinne pinnalle emäksisyyttä. Se on ihan helposti toteutettavissa. Ja tosiaan silloin kun me lähdettiin liikkeelle, niin nämä ihan ensimmäiset tutkimukset, väitöskirjat, joista ensimmäinen valmistui 2014 ja toinen 2016, niin ne sitten käsitteli tätä jäännöshiilen hyödyntämistä. Kuinka me muokattiin ja modifioitiin fysikaalisesti ja kemiallisesti tätä jäännöshiiltä, sitä ei tarvinnut varsinaisesti hiilestää, ja kuinka me voitiin hyödyntää sitä sitten vedenpuhdistuskemikaaleina. Tässä Sari Tuomikosken väitöskirjassa me tutkittiin erityisesti nitraatin ja liukoisen fosfaatin talteenottoa hyödyntämällä tämmöistä fysikaalisesti ja kemiallisesti aktivoitua jäännöshiiltä. Ja sitten myöhemmin tässä Hanna Runtin väitöskirjassa niin me sitten muokattiin sitä hiiltä sillä, että se oli erittäin hyvä adsorbentti tämmöisten esimerkiksi kaivosvesien metallien talteenotossa. No, nämä meidän tutkimukset sitten tämän vedenpuhdistuksen lisäksi, niin kun mennään tänne katalyysipuolelle, tässä meillä on tällä hetkellä hyvin aktiivinen tutkimus menossa. Nyt kun me mietitään näitä biojalostuksen arvoketjun ratkaisuja, mitä on, niin aika monet niistä lähdetään vaikka siitä Janin glukoosista eteenpäin, niin siellä aika monet niistä reaktiovaiheista perustuu hiilituettujen katalyyttien käyttöön.
Ja meidän ajatus on ollut se, että me tehdään näitä hiilituettuja katalyyttejä, ja sitten meillä on erilaista yhteistyötä kansallisesti ja kansainvälisesti tällä talon sisällä muun muassa KPT-tutkimusryhmän kanssa, sitten Aalto-yliopiston kanssa ja Italiassa muun muassa professori Laura Pratin tutkimusryhmän kanssa. Me lähetetään näitä meidän hiilikatalyyttejä sitten testattavaksi eri mallireaktioihin. Me ollaan muutamia esimerkkejä, tuun tässä kertomaan teille, missä me ollaan näitä käytetty. Glycerolin biodieseltuotannon sivutuotteen hapetuksessa ollaan testattu meidän valmistamia hiilikatalyyttejä. Ja sitten ollaan käytetty niitä muun muassa furfuraalin hytrauksessa 2-metyylifuraaniksi ja edelleen muun muassa mukopinihapon hytrauksessa adipinihapoksi. Eli näitä mallireaktioita löytyy ihan pilvin pimein. Toki se edellyttää meidän tutkijoilta sitä, että sitä katalyyttiäkin pitää aina muokata, että sama katalyytti samoilla fysikaalisilla ja kemiallisilla ominaisuuksilla ei tietenkään ole selektiivinen ja aktiivinen samoissa reaktioissa. Riikka Lahti, joka työskentelee meillä Kokkolan kampuksella tohtorikoulutettavana, niin hän on tutkinut muun muassa tämmöisten kobolttipohjaisten hiilikatalyyttien valmistusta, pinnan muokkausta, ja näitä on käytetty Fischer-Tropsch-synteesissä, eli on muokattu synteesikaasua tämmöiseksi diesel-tuotteeksi. Ja siellä saatu ihan hyviä aktiivisuuksia, varsinkin korkeita selektiivisyyksiä. Näihin katalyytteihin me ollaan jouduttu jonkun verran lisäämään reeniumia, ruteeniumia promoottorimetalliksi. Sitten yhteistyössä tämän italialaisen Milanon yliopiston ja varsin tunnetun professori Laura Pratin kanssa me ollaan valmistettu erilaisia muun muassa ligniinipohjaisia hiilikatalyyttejä, mutta myös näistä ihan suomalaisista koivusta, männystä, kuusesta tehtyjä hiilitukiaineita. Ja näihin on sitten eri sovelluksiin lisätty, on tehty muun muassa tämmöisiä bimetallisia kulta-platiinakatalyyttejä. Toki tällä hetkellä trendi on se, että haluttaisiin näistä jalometalleista päästä eroon ja enemmän tämmöisiin perusmetallikatalyytteihin. Tässä nähdään nyt esimerkiksi tässä kuvassa, että me saadaan erittäin hyvä huokonen hiilikatalyytti valmistettu, jossa meillä on tuo jalometallien metallipartikkelikoko on siellä halutulla muutaman nanometrin alueella. Jos katsotaan tuota huokosuutta tuolla, niin me huomataan, että tämä katalyytti on hyvinkin ominaisuuksillaan tämmöinen haluttu mesohuokonen katalyytti, joka on sitten todettu, että näissä mallireaktioissa se on toiminut kaikista parhaiten. Eli tässä nyt esimerkiksi vastaavalle katalyytille kuinka tämä bimetallinen katalyytti valmistetaan. Eli me impregnoidaan sinne kahdessa vaiheessa ensin kultaa pieniä määriä ja sitten platinaa. Ja sitten tämä mallireaktio, jossa me ollaan käytetty eri sahanpurubiomassasta valmistettua hiiltä, me nähdään, että me päästään suhteellisiin hyviin konversioihin tuossa mallireaktiossa tällä valitulla katalyytillä. Aalto-yliopiston professori Riikka Puurusen tutkimusryhmän kanssa meillä on hyvin intensiivinen tutkimusyhteistyö käynnissä. Tässä on tänä vuonna julkaistu ensimmäinen yhteisartikkeli tässä ChemCat-Chem-lehdessä, eli ollaan tutkittu furfuraalin hytrausta 2-metyylifuraaniksi. Siellä yksi tämmöinen varsin tutkittu ja tunnettu mallireaktio biojalostuksen arvoketjuissa. Ja me ollaan valmistettu erityyppisiä hiilikatalyyttejä, joissa on sitten ollut joko nikkeli, ruteenium tai platiina aktiivisena aineena. Ja näistä katalyyteistä voidaan todeta, että varsin selektiivisiä ja aktiivisia olivat kaikki tässä reaktiossa, ja erityisesti sitten löydettiin siellä myös katalyyttien välisiä merkittäviä eroja. Riikka Lahden väitöskirjatutkimuksessa meillä on tällä hetkellä aktiivisesti menossa Italian kanssa yhteistyö, jossa me tehdään tämmöisiä erilaisia molybdeenikatalyyttejä näille meidän hiilikantajille. Eli me tehdään tämä hiilestys ja tämä katalyytin valmistus täällä Suomessa ja sitten tämä varsinainen mallireaktio sitten siellä Italiassa. Tässä nyt esimerkkinä tämmöinen molybdeenihiilikatalyytti, jota ollaan valmistettu. Ja sitten toisaalta me ollaan tehty myös tämmöinen bimetallinen platiinamolybdeenikatalyytti tähän tutkimukseen. Voin tässä yhteydessä sanoa, että
yritykset, jotka käyttävät tämmöisiä hiilituettuja katalyyttejä omissa prosesseissaan, ovat varsin kiinnostuneita näistä tuotteista ja erityisesti niiden niin kuin muokkausmahdollisuuksista semmoisiin, että saadaan parempaa selektiivisyyttä ja aktiivisuutta haluttuun mallireaktioon. Meidän ihan uusimmat tutkimukset, joista en vielä halua hirveän paljon edes kertoa, on nämä hiilivaahdot. Eli nyt me ollaan lähdetty tekemään tämmöisiä vaahtokatalyyttejä. Ne on vähän semmoisia niin kuin pesusieni, kun niitä käteen ottaa, ne on hyvin huokosia. Mutta erityisesti mikä niissä on mielenkiintoista, ne on mekaanisesti tosi kestäviä. Eli tuommoiset hiilivaahtokatalyytit me pystytään biomassalla ne suoraan muokkaamaan sitä, että niille tulee valtavan kova mekaaninen kestävyys. Vasaralla kun lyöt tuota katalyyttiä, niin ei kyllä mene rikki, voi taata. Ja se, miksi tämä mekaaninen kestävyys on tärkeää, jos me mietitään, että me käytetään katalyyttejä, meillä on isot joko nestevirrat tai kaasuvirrat siellä reaktiossa, tai meillä on paineistetut reaktio-olosuhteet, niin tämmöinen mekaaninen kestävyys sille katalyytille on aivan olennaisen tärkeää. Tässä me ollaan tehty kuitu- ja partikkelitekniikan kanssa yhteistyötä ja nämä mekaaniset lujuusominaisuudet on määritetty siellä. Ja Toni Varilan väitöskirjatutkimus, jota tästä aiheesta nyt tehdään, niin se on sieltä on nyt ensimmäiset julkaisut lähetetty ja siellä on muun muassa yksi yhteisjulkaisu sitten kuitu- ja partikkelitekniikan kanssa. En lähde kertomaan tarkemmin tätä, koska haluan pitää tämän vielä pienenä salaisuutena. No toinen tämmöinen uusi tutkimusalue on nämä hiilikomposiitit. Tämä nyt on vähän ehkä harhaanjohtava sana. Meillä on täällä talossa komposiittitutkimusta. Tämä on vähän erilaista komposiittitutkimusta, mutta ajatuksena on se, että me tehdään tämmöinen koktaili. On se sitten vedenpuhdistuskemikaali tai katalyytti, niin me yhdistetään parhaat mahdolliset ominaisuudet sekä sen hiilen näkökulmasta, että lisätään sinne myös samalla jotain, tarvittaessa jotain epäorgaanista komponenttia. Tässä nyt on kyse Riikka Juholan väitöskirjatutkimusta, jossa me tehdään tuommoisia hiilikomposiittipartikkeleita. Niitä on käytetty vedenpuhdistuskemikaaleina ja me lisätään sinne tämän hiilen lisäksi esimerkiksi metakauliinia, jolloin me saadaan siihen samaan yksittäiseen partikkeliin kaikki ne halutut ominaisuudet, jotka me halutaan siltä vedenpuhdistuskemikaalilta. Eli me saadaan sinne paitsi sitä mekaanista kestävyyttä, me saadaan se kemiallinen aktiivisuus riittävän korkeaksi. Me saadaan esimerkiksi tässä tapauksessa hyvä selektiivisyys tiettyjen orgaanisten yhdisteiden katalyyttiseen hapetukseen. Ja tämä on sellainen tavallaan uudempi tutkimusavaus meidän ryhmässä. Mutta ihan yhteenvetona tähän lopuksi voisin todeta, että biomassa ja erityisesti nämä meidän lokaalit biomassavarannot, sahateollisuuden, sahanpuru, erilaiset teolliset sivutuotteet on erittäin hyviä raaka-aineita erilaisten hiilituotteiden, myös näiden korkealaatuisten teknisten hiilten valmistukseen. Ja me suositaan tätä termokemiallista prosessia sen takia, että se voidaan toteuttaa yksivaiheisena prosessina. Se on helposti skaalattavissa ja erityisesti siinä pystytään näitä morfologisia ominaisuuksia, mesohuokosuutta, mikrohuokosuutta, pinta-alaa erittäin hyvin niin kuin tailoroimaan sen valmistuksen aikana. Siellä on aika paljon parametreja toki, joita pitää kontrolloida, että ei se ihan yksinkertainen prosessi ole. Ja tämä yksivaiheinen prosessi, jos nyt mietitään näitä yhteistyöyrityksiä, jotka meidänkin tutkimuksessa on ollut mukana, niin tietysti halutaan pitää asiat mahdollisimman yksinkertaisena. Prosessin pitäisi olla mahdollisimman yksinkertainen, tuottaa mahdollisimman korkealaatuinen tuote, olla kustannustehokas ja lopuksi vielä helposti niin kuin kontrolloitavissa. Eli tämä on mun mielestä tapa, millä se voidaan tehdä kustannustehokkaasti. Ja tosiaan niin kuin esittelin vain muutamia applikaatioita. Näillä teknisillä hiilillä on tosiaan paljon muitakin applikaatioita, joita sitten voi ehkä tulevaisuudessa myös tutkia. Mutta tässä näin lyhyesti. Kiitoksia. Hyvä, kiitoksia Ulla. Mennäänkö perinteisesti tästä näin, niin Kaukolle ensimmäinen. Ihanko totta, joo. Kiitoksia.
täytyy äkkiä miettiä, sä puhut siitä hiilestysrummusta ja vertasit meesauuniin, jonka mä tunnen aika hyvin, niin tämä rumpu ilmeisesti on kuitenkin vain ihan panostoiminen, vai niin onko se jatkuva? Siis meidän laboratoriossa toki me tehdään pätsinä, mutta sehän voi olla semmoinen, niin kuin teollisesti semmoinen samanlainen kuin meesauuni, eli pitkä ehkä jopa voisi olla tämmöinen pieni lievä kulma niin kuin meesauunissa ja sitten erittäin hidas massan liike. Eli aika monestihan tämä hiilestys tehdään, mitä katsoo tuolla maailmalla, niin tämmöisenä kiintopetityyppisinä ratkaisuina ja se ei ole se ratkaisu, mitä kannattaa niin kuin lähteä teollisesti tekemään. Sä et pysty sillä, meilläkin on niitä kiintopetireaktoreita, niin sä et pysty sillä tuottamaan semmoisia ominaisuuksia, mitä haetaan. Vähän jatkoon, niin jos ymmärsin oikein, niin se hiilestys tehdään hapettomassa tai ainakin vähähappisessa ympäristössä. No mielellään ihan vaikka niin kuin suojakaasussa, typeessä, eli mahdollisimman, totta kai siellä aina väkisin on vähän niin kuin happea mukana ja ilmaa varsinkin mukana, mutta mielellään niin kuin me esimerkiksi käytetään ihan typpeä tuossa suojakaasukehänä. Silloin me pystytään pitämään kuitenkin se hiilisaanto, joka tyypillisesti on hiilestyksen aktivoinnin jälkeen, niin sehän on siellä 3-40% välillä siitä biomassasta. Eli siellä on aika iso tietenkin se osuus, mikä menetetään, niin jos siellä on happea, niin tiedät, mitä tapahtuu. Niin, ja jos se on niin kuin meesauuni, niin minä tiedän myös, miten sinne happea tulee, eli miten siinä jatkuva toimissa taataan. No siinä on kysy tässä nyt sellaisia vähän, mitä tässä nyt teknisiä ratkaisuja, mitä tässä mietitään juuri, että se on mahdollista toteuttaa, mutta se on tietenkin, totta kai siinä on niin kuin eka semmoinen alue, missä tavallaan ei ole lämpökehää ja missä vaan niin kuin massa kulkee ja näin. Joo, se pitää olla suljettu se, tai ainakin mahdollisimman niin kuin tämmöinen suljettu ratkaisu. Näinhän ei ole maailmalla, kun tehdään niin kuin näitä aktiivihiiliä. Ne eivät ole suljettuja systeemejä. Joo, kiitoksia vastauksesta. Ilmeisesti ymmärsin ihan oikein asian. Kyllä. Kiitos. Hyvä olla aikataulussa vähän jäljessä. Esko vähän tuossa katseli, että jos olisi kysymys, mutta en anna Eskolle mikkiä. Ihan Ullalle vielä tuossa, niin kuin sanot, niin jo jonkin verran ollut joissa vettä virrannut, kun tätä tutkimusta tehneet, niin onko tullut mitään jo tämmöistä kaupallista applikaatiota, patentoitua teknologiaa, jota olemassa oleva yritys tai sitten yliopiston tutkimuslähtöinen spin-offi käyttää tällä hetkellä? No joo, tässähän on tosi iso joukko yrityksiä, jotka tätä asiaa miettii ja tutkii, ja siellä on patentteja ja patenttisalkkuja, mutta mä oon vähän pettynyt kuitenkin siihen, että tämä juttu ei ole vieläkään ottanut tuulta purjeisiin. Kukaan ei vielä Suomessa valmista biomassapohjasta hiiltä. Ja tämä on kuitenkin nyt ollut tässä pöydällä jo, että ottakaa nyt joku koppia. Se ei ole yliopiston tehtävä valitettavasti, mutta sanotaan näin, että yrityksissä on paljon pöhinää asian ympäriltä, mutta konkreettiset toimenpiteet ihan koko valtakunnan tasolla vielä puuttuu.